No joo. Häntä heiluja. Jos joo. Jos joo. Kyllä siellä on pojat. Veetäkö sarvesta? Ootteko te leppäämme? Ootteko te ku nuori pariskunta täällä? Perkele. Johan ne nousi sinne pötköttämään. Kyllä, ei tämä isäntä ei paljon hättäile. Vetää sarvesta. Mitä ne pojat täällä homma? Joo. Juokko kalia? Katsotaanpa maistusko sulle kalia, perkele. Katsopa tuosta. Ei maistu. No absoluutista ja koko sakki. Joo. Joo, maistuko sulle? Ryypyt. Pikku ryypyt. Joo. Vai tapellaanko? Perkele. Saatana sonni. Perkele. Ei se tehdään pukkaa yli. No joo, hienosti minne. Tämä ei paljon hättäile tämä kaveri. Hän tuon. No joo. Totta kai. Miten täällä sitä pötkötellä? No niin. Pitää sitä elpailla totta kai. Hyvä. Hienosti. Hienosti.